Kuvittele maailma, jossa tieto ei vain kulje, vaan yhdistää. Missä jokainen jaettu oivallus rakentaa siltoja. Missä terveydenhuollon kehitys ei ole yksittäisten asiantuntijoiden, vaan yhteisen ymmärryksen varassa. Tätä maailmaa me rakennamme yhdessä. Maailmanlaajuista näyttöön perustuvan terveydenhuollon päivää vietetään 20. lokakuuta. Vuonna 2025 päivän teemana on yhteistyöhön perustuva tiedon jakaminen. Tämä päivä nostaa esiin näyttöön perustuvan terveydenhuollon maailmanlaajuisia vaikutuksia tutkimukseen, poliittiseen päätöksentekoon, käytäntöihin ja terveystuloksiin. Myös sinä voit osallistua näyttöön perustuvan terveydenhuollon päivään järjestämällä tapahtuman tai lähettämällä lyhyen videon, podcastin, blogikirjoituksen tai visuaalisen tuotoksen yhteistyöhön perustuvasta tiedon jakamisesta. Tartu siis tilaisuuteen ja osallistu. Lisätietoja löydät tapahtuman verkkosivuilta, koska sillä, miten jaamme tietoa, on yhtä paljon merkitystä kuin sillä, mitä me jaamme.